vaan, Nikomaan Santtu! Tervetuloa joulukalenterin kolmanteen luukkuun! Me sanottiin varmaan vuosi sitten, että me ei tehdä enää ikinä 24H-videoita, mutta te ronguitte niin paljon, niin tänään tehdään 24H-video, eli syödään pelkästään joulukalentereita. Aina nämä syödään haasteet on ollut mun lemppareita, nyt pitkästä aikaa päästään syömään. Tänään syödään joulukalentereita, eli varmaan pelkkää suklaata. Mennään katsoa, mitä kaupasta löytyy. Toivottavasti löytyisi jotain muutakin. Kaljakalentereita. Onko semmonen? Joo. Meillä syötä siis mitä aamupalaa. Kello on nyt 10. Mulla on hirveä nälkä. Lähdetään kaupasta etsiin, minkälaisia kalentereita nykyään löytyy. Tämä on musta ihan huijausta. Patukat joulukalenteri. Miettikää, jos täällä on joku tämmönen. Niin. Tässä on 4 suklaapalasta, niin se on sama asia kuin avasi 4 luukkoa normikalenterista. Se ainakin otetaan ehdottomasti. Niin, siinä on paljon syömistä. Nyt tarvitaan paljon energiaa. Tässä ei varmaan paljon energiaa. Ikkari joulukalenteri. Tää on meemillä. Mitäs muuta? Näyttää hienolta. Luukot on puoliksi auki. Tätä se. Pitää meillä nyt yksi kinderikalenteri olla. Italian cookies. Se lähti. Ei pelkästään suklaata. Olis tavoitteena löytää muillekin kuin suklaakalenterit, että saat jotain energiaa tähän. Niin... Olisikohan täällä jotain ruokajoulukalentereita tai jotain? 17,90. Meidän patukkakalenteri maksaa 30. Oikeesti? Joo. Oh-oh. No tää on nyt samalla tämmönen testataan joulukalentereita video. Lakukalenteri. Vähän syyssä tämmönen 4 ei. Painaako se paljon? Ei. Se on siis varmaan skämmi. Tää ei paina mitään. Tää on niinku höyhen. Joo, ei sitä. Tee joulukalenteri. Tee. Mietittiin, että miten me pärjätään tää päivä, niin mä katsoin, että pelkästään tässä patukkakalenterissa on 513 kaloria 100 grammassa. Tässä on 660 grammaa. Eli yli 3000 kaloria. Eli riittäisi molemmille yksi tällainen. 10 000 kalori haaste. Tuli vähän kalliimpi aamupala. Yleensä kun menee jonnekin runsille, niin se maksaa 20 naama. Nyt maksaa 170. 170, sillä olisi päässyt fine dining ravintolaan ja juomat päälle. Sen innoittamana mä otin nyt tällaisen joulukalenterin, arpajoulukalenterin. Veikkaa, tästä 0 euroa tulee, ei kannata ikinä ostaa arpoja. Terve. Terve. Me tultiin nyt tänne. Joo, mä huomasin. Meillä on sulle aamupala tarjolla. Tänään syödään pelkkiä joulukalentereita. Mulla ei ole joulukalenteria. Rula on. Kissaruoka. Joo. Oikeesti. Kissaruokakalenteriakin syödä, kun tää on syödä 24 joulukalenteria. Terve Ipana. Haluatko syödä suklaata? Tänä aamupalana. Biskits! Tää ei näytä hyvältä. Musta tuntuu nykyään pahalta avata muukon se luukku, mikä sais avata. Jep. Silloin kun mä muistin, me joskus tehtiin syödään kaikki joulukalenterit, mulla oli ihan innostunut vaan. Spoiler alert. Jos sulla on teidän äitillä tämmönen kalenteri, niin menkää näyttää sille, mitä tulee 24 luukusta. Joo. Sehän oli kätevä. Se oli kätevä. 24 luukussa tulee tällainen. Mäkkileipä. Lopan korppu. Saattaa sisältä pieniä määrän pähkinää. No, mä oon pähkinällä allerginen. Mun hampaat meinaa lohjaa. Tää on suurin skämmi, mitä mä oon ikinä syönyt. Tää on kivikovaa. Sitä mä myös mietin, että kun tässä on kaikki susu, suskismet, faatser. Sehän on syrjintää kaikille muille, jos tässä on vaikka kismet. Et sehän tarkoittaa automaattisesti, että se on paras sille. Mä veikkaan, että siinä on faatserin sininen. Mäkin veikkaan, että siinä on faatserin sininen. Mä veikkaan kismettiä. Spoiler kaikille, jolla on tää joulukalenteri. No aika bangeri kyllä, pakko myöntää. Tää on kyllä, tää on ihan hirveä hyvä. Missä täällä sit on kismetti? Hyvää joulua se patuka. Siis mä oikeesti ostin itelleni tää joulukalenteri. Nyt mä spoilasin itelleni. Mulla ei enää mitään iloa. Mä heitä sen ostin. Aamupala, ihanaa. Täällä on ihan varmaan se Fatserin se sinivalkoinen suklaamavanta. Ai niin itsenäistä. Onko? Jun! Yes! Toi on niinku mun lemppari. Mä en tykkää hirveä suklaa, mutta toi on niinku... Tää on tosi hyvä. 18 hullu iso luukka, mä haluan sen. Se on kismetti. Yes! Runssi jatkuu, nyt on lakukalenteri. Eiks toikin maksaa joku 20? Eli mikä luukku avataan? 24, aina varma. 24 siinä. Täh! Mikä? Sydänlaku. Onko tää sydän? Siis on tää kyllä ihan laku. No. Tää vaan laku. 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 Hei, tässä lukee lakritsia ja lakritsimakeisia. Mä haluan löytää sieltä makeisen. Katotaan luukkuu. Oho, en mä halukaan tätä. Onks tää piippu? Mä en halua sitä. Päätän takaisin. Täällä. Tässä on, tää on vörtti. Kommentoika alas. Kumpi on parempi, lakritsi vai salmiakki? Seuraavas on niinku teekalenteri. Ellalla ei kuulemma teen keitintä. Pyysin veden keitintä joululahjaksi. Editoija, pistäpä tää kissa lentämään. Tässä testataan meidän editoija. Nyt on hellat kuumana seuraavaksi luukku auki. Tälleen tehtiin ennen vanhaan teetä, kun ei ollut teekeintä. You swool me. Mä haluisin luukun 13. Seulon cinnamon. Winter balance. Jokainen ottaa vielä tuolta teekeksin. No made in Italy. Sama kakkakeksi minkä takia. Tää on hieno pakka. Voi jumma, mullakin on sama. Erilainen. Tää toi nähtää vielä on, mutta... Jokainen hörppäyttää ja kertoo miltä maistaa. Okay. Marjanen. Sitten oliko se hammas vai se keksi, mikä löksähti? Mutta jos tätä dippais... Puolet parempaa tälle. Ai, ehkä se kuuluu niin? Ehkä meillä on luettu käyttöön heillä. Ehkä me ei tajuttu. Tää alkutuoksu on tämmönen aika outo, yrttinen. Ei oo mun makuun. Mä nyt otin selvää. Tämä luen ohjeista. Tässä oikein lukee ohjeet. Dippaa punaviiniin. Punaviini! Kuka dippaa keksää punaviiniin? Pahoittelut Cicciancekalenki. Joo, pahoittelut Italiaan. Se ei ollutkaan keksikalenteri, vaan se oli dippikalenteri. No niin, nyt nähdään meidän loppuvideon budjetti. Joulukalenteri, arpa. Mitä saa 9 joulupukkia, et saa 20 tonnia. No veikkaa, tästä ei tuu mitään. Älkääkä lapset, ostako arpoja.
Oho, 20 paria. Pitää saada niitä 8, että saa 5 tonni. Yksi luukku jäljellä. Jos siihen tulee joku näistä, niin voi voittaa joko 100, 50, 20, 10 tai 5 tai ei mitään. Toskin tulee mitään ja... Joulu, eli ei tullut mitään. Ja nyt kun on alkupala syöty, niin voidaan siirtyä jälkiruuan pariin, eli kissakalenteri. Tää on ruun. Ruu. Mitä tossa niin on tarjolla? Onko se jotain kissaruokaa? Kakkosluukku sit. Ne on täällä tällaisia pikkupaloja. Tää on joko lohta tai ankkaa. Tää on varmaan lohta. Mitähän on säilytty, niin kestääkö ihmisvatsa tollasta? Kai jos kisunkin haisee pahalle. Ja tää oli lohta. Sori, me syödään sun kalenteri. Sori. Sori ruu. Mä haluan kyllä pöntön lähellä. Okei, pitää mennä se mielikuva, että siinä on lohta. Nytkö mä syön ruun kanssa? Maistuu proteiinilta. Ei se nyt noin paha oo. Mä maistuu niinku oksennukselle. Hui vittu, toi vettä. Ei ollu niin paha kuin yleensä kissaruoka. Yleensä semmoista vielä elikkä limasta mössöä. Tää oli tämmönen kuivattu. Aamupalan jälkeen on hyvä tulla tämmöselle pienelle happihyppelylle, nimittäin nyt tultiin vähän pulikoimaan. Katsot aina tykkäätte nähdä sitä, kun me hypätään järveen pakin kylmään, niin... Ellakin tuli mukaan. Niin. Joo, mä en kyllä hyppää järveen. Pasko tästä pakkasta? Niin. Täällä on 5 astetta pakkasta. Tuntuu iholla myös 15. Tuntuu iholla vitun kylmältä. Eikö saa hyppää, hei on kielletty. Mun on kyllä pakko sanoa, että nyt vähän pelottaa. Kuka menee ensin? Naiset ensin vaikka heikoille jäille. Niko, oot sä nainen? Et sinä voi mennä ensin. Mä haluun mennä. Et voi mennä. Niko yritti olla nainen. Tai kyllä... Oh fuck. Ei niinku avantokylmää vielä. Ei. Hyvä. Hengitys on tärkeä. Tuo kuulosti kyllä paniikilta eikä hengittämiseltä. Nyt lähtee hyvin niinku kiertää noi aamusuklaat tuolla mahassa. Niin. Nyt tultiin kylpylästä. Kyllä. Ja nyt alkaa maha kurnimaan, on lounasaika. Nyt pitäis keksiä joku kalenteri, mistä saisi niinku hullusti ruokaa. No me niitä aamun kalentereita, mitä ei olla vielä avattu, niin mennään testaamaan. Ai niin totta. Tikkarista saat varmaan mahan. Ai niin totta. Nyt on lounaspaikkaan saavuttu, eli autoon istumaan. Tässä on tää Muumi. Tää on tämmönen legit kunnon suklaa. Joulukalenterin suklaa. Luomu. Aha. Muumi pappa. En saa ulos sitä täältä. Kattokaa! Muumi pappa! Okei, tää on vähän jäässä. Tää on ollut meidän autossa ja täällä on 12 pakkasta. Niin siitä pieni miinus, mutta... Oli vähän liian semmoista tummaa suklaata. Ei ollut semmoista joku kunnon makeeta. Kinderkalenteri, pakko olla hyvä. Mä haluaisin kindermunan, niinku ihan perinteisen on kindermunan. Tossa on se siinä, mutta toi on isompi luukku. On 24. Spoiler, silmät kiinni. Niin. Oi! Kindermuna! Sitten kun jouluaattona katsotte, että Niko on saanut viimeistä joulukalenterin luukkua, niin voitte silloin samalla syödä niin. Mikä näytti isolta? Se toi 16 on iso. Se siellä sitten on. Oho! Ei jumaa. Mä rakastan kaikkia kindertuotteita. Tää suklaa on niin jäässä, että ei maistunut normi kindermunalta. Mun pitää itse sanoa tästä jäätymisestä, että mä laitan itse silloin kun mä syön suklaata, niin mä pistän suklaan jääkaappiin. Kommentoikaa, onko oikein vai väärin. Kyllä, erittäin hyvää. En voi koko päivän syödä pelkästään suklaata. Ja se on vähän niinku low energy ja tälleen, niin meidän pitää alkaa miettiä, että olisiko jotain muita kalentereita olemassa jossain, niin kuin missä saisi jotain niin kuin muuta kuin ja suklaata. Ja Mikohan ja hakee takaa jotain. Mä oon nähnyt mainoksen semmosesta Mäkkärin joulukalenterista. Mm. Katsotaan, jos mä voitan siitä luukusta jotain, niin sit mä saan ne tai jonkun tarjouksen, mutta jos sitä tulee tyhjä, niin sit en saa. Nyt alkaa vihdoin aukeamaan Mäkkärin joulukalenteri. Mä pystyn vaan tän päivän luukun avaa. Niin mulla on one try. Ensimmäinen luukku, ensimmäinen luukku. Chili stops! 4 kappaletta, eli 4 kappaletta, 2 per nokka. Heippa, lähetään Mäkkäriin. Se on varmaan hyvä. 2 tällaista per nokka. No tää on lämmintä sentään. Tää oli kyllä hyvä. Mua on juustoystäväni, niin mä varmaan tykkään näistä. Mä en muuten ennen maistanut edes. Minä saat tuon säilyttämään. Scammed. Vielä on alka. Seuraavaan. Mestoon. Ei 2LH-videoita ilman verkkokauppaa. Mä lähdin netistä, että täällä on kaikki loput joulukalenterit -50%. Noin 2 saakeli juustokökkärettä ei vienyt mun nälkää pois. Nyt löytyy. Ui, Rainbusters. Rainbusters. Tää on pakko olla. Ja KitKat. Tää ei ehkä nälkää vie, mutta... Entä tää näyttää aika hyvältä? Joo. Ehkä niillä pärjätään. Joo. Nyt on lisää joulukalentereita. Ja me mennään syömään ne meidän uuteen meemitaloon. Saatatteko nähdä se? Ehkä. Ehkä. Kohta näette. Nyt on meemitalon saavuttaja. Mä tulin kannustusjoukoiksi tänne, koska Nino kuvaa täällä ihan hullua haastetta, mikä tulee itse asiassa huomenna. Ja nyt mä korkkaan Brain Blasters joulukalenteri. Luukku numero 22. Häh! Rujastas. Tämmönen pitkula. Oho, aika hyvä. Nino, tuppa maistamaan. Tää tuntuu purkalta. Onko tää purkkaa? On varmaan. Nyt mä salakuvaan Ninoa ja meemitaloa. Mitä sillä tapahtuu? En tiedä. Eli huomenna tulee tää hullu haaste Ninon kanavalle. Ja huomenna tulee myös tänne meidän Niko ja Santtu kanavalle vihdoin ja viimein meemitalon esittelyvideosta. Me ollaan niin innoissaan, enää ei tarvitse pitää tätä salassa ja tää on vihdoin valmis. Huomenna kaikki hereillä kello 15. Tätä on odotettu. Sitten alkaa vihdoin tulemaan meemitalossa uusia videoita. Okei, nyt testissä KitKat joulukalenterin luukku numero 24. Sieltä löytyy joulupukkels. Se on ihan joulupukilta näyttää. 3/5. Alkaa pikkuhiljaa Sanderan sokerihumala nousemaan, niin mä haluaisin esittää teille tämmösen kitarabiisi. Arvatkaa kommentissa mikä biisi.
menee tämmönen asia. Ella ja Helmi tuli maistamaan meidän joulukalenteria. Hän maistaa erejä. Erejä? Mikä se on? Mikä on erejä? Joulukalenterejä. Hyvä. Mikä toi on? Tää on rapea suklaaunelma. Rapea suklaaunelma. Maistuu tolta. Joku karkki maistuu täältä. Tikkari kalenteri 24:sta ei tule tikkaria. Tää on fiilungia. Siis me unohdettiin kuvata, mutta me avattiin 25 ja 24 Prime Blastersista. 24 tuli tämmönen ja 25 tommonen. Ja onkohan tässä yhtä energiaa? Kattokaa, tää on tällaista huulia. Prime Blasters on hyvä juttu, ei suklaata. Kaikki muu. Suu auki. Sun kieli ihan sininen. Mä haluaisin esittää teille herkän biisin aiheesta Just a Prank Pro huppari. Osta Just a Prank by koti tila by vid os peräkoulus. Uudet Just a Prank Pro painat nyt myynnissä osoitteessa nikojasattu.fi. Käykää ostamassa toi huppari, niin tulee kohta taas vähän parempaa musiikkia kuin toi äskenen. Pukin konttiin kannattaa ehkä toivoa joulupukilta. Mun mielestä tää on ihan helposti meidän hienoin paita, kun toi on tommonen maalaus. Oh my god. Tervetuloa päivälliselle. Viimeinen spoileri uudes meemitalosta ennen huomista. Täällä on tämmönen lentävä joulukalenteri. Joo, ja semmonen spoileri myös, että se, mä oon vähän myöhässä, koska tää ei oo vielä valmis. Tähän tulee semmonen. Tää tulee, mut nyt me pystyy uhraamaan tää. Eli tähän on teipattu 4 joulukalenteria. Nyt me arvotaan yksi näistä, joka me syödään kokonaan. Jonnen pyörä pyörii. Joo, eli mikä? Se mikä asuttaa ylös, se syödään kokonaan. Niin. Oh. Wow! Joku hölskyy silleen, että kohta putoaa jo sukaan. Kohta lentää tänne sukaan ympäriinsä. Joo, tässä puuttuu vielä se räpätin, mitä pyörii ikuisuuden. Laita vähän sitä sun Just a Prank Pro -hupparia siihen. Ja mä vähän. Oi! Kinder, Kinder, please! Ei! Tää pyörii kuin ikuisuuteen! Nyt lenti ulos! Sillä putoas joku sieltä. Kinder! Kinder! Okei, nyt alkaa mun ja Nikon Kinder-urakka ja itse asiassa just sopivasti tänne tuli meidän tämmönen henkilövalmentaja ja ruokavalmentaja, niin katsotaan mikä on sen MP tästä meidän Kinder- ja joulukalenterin syömisestä. Jep. Tervetuloa! Tervetuloa! Henti-Pendi! Henti-Pendi! Mikä sun mielipide on, että me ollaan syyty tänään vaan joulukalentereita? Näyttää siltä, että ei voi olla karkkipäivää sitten ennen uutta vuotta tai mä ajattelin syödä tuota terveellistä ruokaa. Kalaa ja tällaista terveellistä vanukasta ja sitten tämmöstä vissujuomaa, että tätä laittaa tuohon veteen, niin tulisi terveellistä. Oho, ai ei suklaa maistu. Tämmönen. No ehkä jälkkäriksi voi ottaa sitten. No, mutta... Okei. Okay. Ja nyt me syödään Nikon kanssa nämä kinderit loppuun. Ja sitten itse asiassa mennään hakemaan vielä kaupasta viimeisiä asioita, niinku kirsikka kakun päälle tänne meemitalo. Niin huomenna voi näyttää sitten vihdoin. Heippa. Okei, okay, nyt saavuttiin kauppaan. Ja mitäs Nikolle löytyi? No täällä on niinku talvi, niin täällä ei ole hirveästi valikoimaa, mutta tässä. Siis 6-12 vuotiaat ja skuutti, mutta tässä on 100 kiloa painoraja. Mutta kun 2 kertaa vanhempi maksimi-ikä. No se vanhuuskin vielä. Ministeri on 4 kertaa vanhempi. Mitäs kello on? Kello on jo 7 illalla. Mulla on aika pitkään ja tätä edetä. Mä en kestä enää, mulla on hirveä nälkä, mutta mulla on yksi S tuolla hihassa tuolla peräkontissa. Katsokaa, mitä mun sipsien seasta löytyy. Tää on sipsi joulukalenteri. Tää ei ollut tätä videoa varten. Tää oli mulle itelle. Nyt mä oon niin epätoivossa, mä joudun uhraan tän meille. No niin, tää on kuulemma rare joulukalenteri. Tää oltiin myyty loppuun niinku sekunneissa. Tää on sattumalta yksi aamu löysin. Aloitetaan 24 luukusta. Nyt kaikki kiinni, jolta löytyy tää kalenteri. Oho, se oli väärä luukku. Oho. Mitä? Ui juma! Ui juma! Moikka! Ai hullu. Nää kyllä kohtaa pakko myötä. Tässä on 30 luukkua! 30? What the fuck? Toi ei oo joulukalenteri vaan joulukuukalenteri. Mitä vitsii? Tää on next level! Kyllä, nyt asuttiin kultasuoneen. Tää on next level! Mun piti syödä tätä koko joulukuun, mutta nyt mä joudun tähän iltapalaan uhraan. Hard sipsit on semmosia, mihin ei tarvi dippiä. Mä yleensä syö aina dipillä vaan sipsiä. Oi, tässä on jossain jokin sipsidippi. Tuolla on ohut luukku. Oikein jarrattiin! Katsokaa! Takoo! Yes! Siis nää on niinku next level. Kamper, please, lähettäkää mulle näitä. Tämän jälkeen mähän lähden pelaamaan lätkää ja sitten nukkumaan. Niin huomenna sitten jatketaan. Näillä varmaan pärjätään kyllä huomenna. Tää on iltapala. Good morgonello! 24H-videot aina jatkuu seuraavan päivän puolelle. Tätä ei ole pitkään aikaan tehty. Mutta nyt ollaan aamupalaa pöydän ääressä ja tässä aika niinku hullu juttu. Tää on brunssikalenteri. Santtu, ala sä luku yksi. Täällä on lihapullia! Sattuikin! Tää oli kahden hengen tämmönen aamubrunssi. Helmi, haluat saa välttää kakkosluku? Joo. Nyt oli jauhulihapulla. Mikä tämä on? Susi! Tonnikala susi! En mä tykkää tonnikalasta. Hei, syö se, pitää maistaa. Kyllä, pitää. Syödään mitä joulukalenteri antaa. Hyi! Mä en kyllä tänä syö. Mitä syö? Tänä täällä sulle. Hei, sinä sen nostit! Sinä syöt! Ei niin mä kuolen, nyt koko päivän pilalla. Se oli 1/4. Jatketaan matkaa. Tää on niin mielenkiintoinen kalenteri. Tää kyllä vedetään loppuun asti. Yksi nuketti. Tässä on 6. luukku. Oho! Kappas!
No, kippis. Että ei mene koko päivää, koska meidän pitää mennä kuvaa toisikin videota, niin sitten jatketaan nyt nää vikat täällä. Luukku numero 22, mitä sieltä löytyy? Älä tule pahaa kakku, tule hyvää kakku. Kattokaa, tää luukku 24 on kahden luukun kokoinen. Mitä siellä voi olla? Hei, me haluamme saavaa tässä. Mikä tää? Musta makkara. Ei, pitää ottaa haukku. Ei tää niin pahaa. No niin. No. Ai että. Kyllä tää oli palas joulukalenteri. Tää oli tämmönen video, nähdään huomenna. Heippa!